sulla oikeesti asseet vaan huijaksa? On mulla. Pitäisikö me lähteä jotain keikkaa, tiedätkö? Keikkaa? Millaista keikkaa? Lähteä ryöstää jotain, tiedätkö? Joo. Onko sulla oikeesti mitään asseet? Onko se rahaa? No, onko sulla antaa? Mä voin antaa vähän rahaa. Anna mulle vähän rahaa, niin se on se perkeleen kova. Vittu, meidän pitää lähteä ryöstää, ymmärräksä? Tiedätkö, vetää semmoista leffaa? Vähän niinku leikkeet, me ollaan jossakin vittu, tiedätkö jossakin, tiedätkö niinku jossakin, tiedätkö oikeesti tässä elokuvassa? Joo, mä tiedän. Paljon kun pistooli maksaa, perkelee. Onko se jotain 100 000? Ei vittu, kun se on aika vittu paljon passiivit. Miten? Tossa on sulle vähän rahaa. Mitä vittua? Saat sille ostettua pyssin sulle. Mitä rahaa? Ei pää pääs kiinni sä siinä motskari jätkä. Joo niin, me lähdetään Mersun kanssa. Viiskakkanen liikenne pysäyt. Päivää. Ajokorttia. Se on tuolla mun takakontis, Venna. Mitä vittu täällä poliisit? Ai perkele. Mitä poliisit täällä tekee? Mä en tiedä, onko tää vanhentunut. Oota. Mitä poliisit täällä tekee? Saari Erkki. Ei helvetti, mitä täällä on kytät tekee vittu? En mä tee yhtäkkiä tullut. Mikä sun toisen jätkän nimi on? Mitä sä sillä tiedolla teet, perkele? Mikä sun nimi on? Mitä vittua, mun nimi on kuule... Immu. Immu. Juu. Joo, Immu. Miksi te pysäytitte? Ei. Mistä syystä? Teillä oli aika vitusti liikaa nopeutta. Ai ei vittu ollut, tuli tutkaa 220. Lähti lapasesta. Siis lähetähän me ryöstää sun kartta se kauppa. Joo, jos voidaan, niin voidaan käydä. Olisiko tää auto hyvä takaa-ajossa? Oon laittanut monta pankkia. Joi saatana, onko sulla kahta asetta, kun mehän tarvitaan varmaan otetaanko molemmille? Joo. Ai vitun kova ei. Yksi kaverikin tulee meidän kanssa. Joo, tää on aivan vitu hyvä, tää on vitu hyvä. Chatti, nyt tulee kontenttia, chatti, nyt tulee leffa oikeesti. Chatti, nyt ei kannata lähteä liveestä, nyt tulee leffa. Ja mitä pyssyä pitäis olla? Minkä helvetin hyvä. Mitä sulla on? Rynnäkkökivääri vai pistooli vai... Rynnäkkökivääri, se on aika jumalauta hyvä ase saatana, mitä helvettiä. Onko sulla oikeesti semmonenkin? Onko sulla monta autoakin vai onko tää niinku ainut? Ei tää ainut, mä myyn just myyhän. Siis mä saan sitä rahaa kenellä paljon. Jumalauta. Niin. No niin, ai perkele. Otit tässä aina, oi jumalauta, mitä helvettiä. Onko sulla mitään äänenpaimentimia tai mitään tämmöstä? Siinä on kiinni mun mielestä. Mitä helvettiä? Herra jumala. Kato paljon panoksia, kun ei ylimääräistä oikein. Paljon tässä on panoksia? En mä tiedä. No niin, perkele vittu. SMG ei vissiin näy selästä. En mä ihan varmaan, ei varmaan. Joo, ei näy. Hei, saako meikäläinen aloittaa se? Ei, Venä, ottakaa panttimon. Tulkaa tuohon. Hei, vois mä käydä koodaa sen tota... Meikä mulla on se juttu, niin mä käyn nopea. Mä en testa rahat. Mä haluaisin testaa, miltä se tuntuu. Onnistuu. Venä vaan. Voiko sitä kustaa mitenkään? Mä en pysty antaa tätä. Tää lagaa. Voiko sitä kustaa mitenkään? Pystyy kustaa, että se on vähän niinku... Mutta kyllä sen pystyy aina aloittamaan uudestaan. Kerro vähän infoa, mitä tästä kuuluu tehdä. Joo, mä kerron. Tätä nyt me ryöstetään pankki. Niin tulee mun mielestä semmonen, että sun pitää nuolilla vetää, etteikö liikuttaa se paska. Venä hetki. Eka onnistu. Tuleeko tässä enemmänkin? On sin. Tai sitten toi avautuu, sitten mennä ottaa ne rahat. Joo, missä katsot? Sitten tosta noin. Sitten tänne. Sitten ota se toi toinen puoli. Joo, se on täältä. No, mä nappaan tää. Hei, paljon tästä tulee flyys? En mä tiedä, en oo pitkä aikaa vetänyt. Ehkä 300 000 tai joku semmonen. Joo, katsotaan. Kiitos, Sems. Joo, kyllä se sopii.
Eikö niin, tästä saa muuten liikaa rahaa nykyään. Mä unohdin toi. Ei se haittaa. Paljon sait? 150 keilaa vähän päälle. Mä saan 130. Joo. Voit pitää se. Thanks. Ei oo poliiseja vieläkään. Nyt päästäänkö... Ei, nyt on vaan 4 plus kyttää. Vittu, me päästiin hyvin. Yritin pitäis olla 6. Oota, mä käyn äkkiä pankissa! No enkä käy, anteeksi oikein. Mä siihen polvilla. Viturva auto teillä! Viturunkut! Ei vittu mitään. Mä vittu idiootti, mene vittuun saatana kyrpä. Toi yks kuoli vittu. Hyvä, että kuoli. Eikö siis meidän kaveri? Noi vittu. Joo, ihan mitä vaan. Teillä on. Ei, rauhallinen lähtee piikkimattoja. Ehdoton rauhallinen lähtee piikkimattoja. Mitäs jätkät täällä vittu? Jumalauta, täällä vittu. Tiiäks täällä vittu, lähdetään ottaa rahaa vittu. Joo. Soita nopea Jaakko Tenhoselle. Soita vaan. Joo, siinäpä vasta terhakka nimi. Mikäs teidän nimet on, jos myönnätte tässä heti, niin ei tarvita. Vasta sä vittu. Älä nyt noin sano. Voin vittu täältä. Ja meikäläinen on Pate Parkkonen, jos sä tarvoin. Mä nimen kertoo. Joo, mut voit katsoa tosta rekisterikilpestä, ettei kiinnosta. Saaks mä katsoa panttivangin? Et saa. Tiedäkää mitä mä teen sulle sit tos takaa, jos plätsä tekee tai tyhmä. Nää tilanteet vittu voitetaan. Tiedättekö te, kun nää poliiset, tiedätkö vittu häviinää? Fuck vittu jää. Yeah. Tää mees takas sisälle. Haista sä vittu pelle. Sä, vittu, älä mee minnekään. Satana vittu mikkihiiri, vittu munapää. Tiedätkö sä mitä mä teen sulle tänään? Mä ripustan sut. Tiedätkö mitä mä ripustan sut, hä? Ootte vittu vankilassa, vittu kusiaivot kohta. Vittu mä ripustan sut vittu seinää saa. Seinää sun vittu. Ripustan sun vittu pää saatana seinää. Tiedätkö mitä mä laitan sut? Tiedätkö mistä mä laitan sut roikkuu teeks tohon kattolaan kattolampuun teeks? Kommaa. Toi vanhus kuolee. Toi vanhus kuolee kyllä tänään. Joo, nää nyt lähtee tästä. Vittu, että tuo vannus lähtee. Timoakin he. Noni, kyytti. Ottakaa myöt päälle. Vittu, että lähtee, vittu, että lähtee. Ai, chatti nyt lähtee. Lähtee. No vittu hetken, no ei. Chatti nyt lähtee, chatti nyt lähtee. Mun getis reitti kuulee. Nyt chatti lähtee, vittu. Mitä vittu? Jaa, vai tällanen. Kusi. Toi yks mese, kusi. Toinen rämmäs toista. No, hyvä. Laitanko luodiksi? Ei helvetissä, nyt yritetään ajamalla. No mutta lopussa laitetaan luodiksi, totta off course. No joo, jos ei. Jos ei päästä karkuun, laitetaan luodiksi. Tänään mä laitan, joo. On tää Audi, mikä pysyy. Kaksi on vähän kauempana, yksi tulee ihan perässä. Hyvä jätkät, tämmöstä toimintaa. Laitetaan luodiksi sit, jos tulee tarpeeseen, tiedättekö te, ei vielä. Tuo on vitu hyvä, tuo on vittu paras auto. Mehän voitais tehdä jossain kohti silleen venaa, että me laitetaan kumeet sileeksi tyyliin, tiiäksä? Vittu mun lagaa. Vittu nää poliisit chatti. Onks tää tupla V-chatti ryöstö vai L? Mitä vittua? Oi, mikäs tuntti! Kato! Yks tunti tinkää. Hyvä. Helvetin hyvä. Mehän voidaan jossain kohtaa, että se meni semmoseen paikkaan, että lähetään ja vedetään luodiksi, teeksä? Joo, just niin. Semmonen spotti, tiiätsä, että ne ei voi mennä jää! Kertokaa mulle kyllä reitti, mistä me? Tee se vanha-aikainen, mitä me tehtiin. Mikä mä teen? Tää on vissiin nopea, jos tää saatais pois, niin se olisi vittu meijä. Niin, taas siinä. Nää on nyt aika paskoja. Ei vittu, ei päästä tähän tielle. Ei saatana. Vedetään uusiksi. Kusi! Audi vähän. Ei kusi. Oi vittu, tulee perässä. Ei helvetti.
Mä en ihan luulla, että tää reitti oli hankala. Kato, kato. Tosi vitun pahasta. Ihan vitu hyvä, ihan vitu hyvä. Anna vaan pakka tallaa vaan, tallaa vaan, tallaa vaan. Vitu hyvä, vitu hyvä. Kato. Ihan vitu, ihan vitun kussi, ihan vitun. Lähti väärään suuntaan, lähti väärään suuntaan. Yks on perässä. Yksi on perässä, yksi on perässä, yksi on perässä. Onko se paskaa? Pitäisikö me ottaa haltuun toi ja vittu? Kato, kato, ei. Me saadaan muutkin vaan. Okei, hyvä, hyvä, hyvä. Nyt on hyvä, nyt on hyvä. Nyt ei joupu sitten ketään perässä. Kato, oi. Ei oo ketään perässä, päästiin me karkuun! Päästiin me karkuun! Kama Erkki. Hyvä Erkki. Joo, mitä sitten mennä? Käydään tallilla vaihtaa haltuun ja vaatteet teitä. Joo, nyt jokin. Kaukaa, ai vittu, ja kytät jäi. Onnistunut pankkiryöstö, kova. Hei, onko tuo kopsit? Ei oo, se oli F-kymppi. On, se kopsi. Ei vittu, ei, poliisit, ei helveti. No, voi vittu. Vittu vamma sen saa. Ei helveti. Sama reitti, ja sieltä tulee lisää. Sieltä tulee toinen. Toi on kyllä ihan paskaa. Niin on. Tulee eli kolmessa. Tulee lisää. Kymppi pitää saada pois. Ei helvetti. Saatte poliisit, ei saatakaan poliisit. Jopa. Ei mennä, että on sama mutka. Vittu laski ne vittuun siellä. Niitä alkaa vituttaa, niitä alkaa keittää, kun ne jäi äsken, kato. Ai joo. Niitä alkaa keittää, pitää alkaa rämmi. Ainakin sitä ärsyttää. Niin jo. Tätä on tuplaveetsätti. Meillä on tosiaan pankkiryöstö meneillään poliiston perässä tällä hetkellä. Niin tää on vähän tilanne vittu. Me päästiin karkuun, sitten löys meidät chatti. Poliisit katsoi. Jäi jo. Ai se on. Joo, nää on vittu vammaset. Ajo hutti! Ei vittu, ajo hutti. Tuli mese lähti. Nyt tos paikka. Tulee, näkyy, että mentiin tänne. Yks on perässä. Ei oo paljon. Katso tätä. Ei vittu. Nyt on paha. Ei vittu. Ländi. Toi oli ländi. Niin olikin. Helvetin hyvä. Kato, ei tuu peräs. Edes. Oi vittu, edessä oli. Ei vittu. Ne jää nyt tätä. Perässä. Ei oo perässä tällä hetkellä. Right now ei oo perässä. Tuohan ulos autosta, täällä on tapansu. Ei se. Ei vittu. Olisit vaan ampunut. Onko ihan ylimääräisiä luoteja vittu, tästä menee luode. Joo, totta. Tässä on motskari, toi. Ei tää poliisi. Ei vittu. Ei, pojat. No. Perkele, vittu tuttu auto, pojat. Aista sä vittu. Ei vittu, chatti. Ei vittu, kun en päästä ryöstää, voi vittu. Ja koko kylää perässä. Mä perkele läppä. Vittu mä rämmäytän paskaksi. Katkaa tää. Voitte yrittää rämmää. Toi ei muuten niitä mutkia pääse, mä sen sanon. Tulla tosta vaan panttivankki, miks ei? Noni. Otetaan. Ulos autosta. Vittu. Tuo Brodin läkkä. Ulos autosta. Saatana pelle. Tuolla on tuo pantaja. Oni lase. Vittu, ei vittu ammuta. Okei, puoloja ammuta. Joo. No niin, otetaan tästä vuodiksi. Oi vittu. Laseta. Yksi tippu. Nice, vittu hyvä. Vittu chatti, kun mulla ei oo. Loppupanokset. Ei vittu. Ei vittu! Kyllä avista. Jäikö se? Jäikö se?
Ei vittu, jäi! Kuka se ykytti? Ei vittu, ykytti. Au, minäkö se ammui? Joo, sä ammuit se. Ammuiks mä se? Joo. Mä ammuin, mutta näköjään mä osuin. Nyt mä tapoin sen tästä, mä ykytin sen jätkä. Ettekö teistä kummikaan ammun teistä? En mä ammu minäkään. Mä oon silleen panoksi.